No niin, moi moi. Se on Pete täällä taas pitkästä aikaa. On vähän lueskellut nyt noista koneoppimisjuttuja, että kun piti justiin sitä metalöiningistä puhua ja muuta, tai viestiä tulee kännykkään, mutta annetaan sen piipata sieltä. Ja suunnitellut tuossa keittiön remonttia ja tehnyt kaikennäköisiä projekteja koneoppimiseen liittyen. Mutta nyt sitten, kun tuli tämä korona, niin kaikki projektit pysähty ja freelancer-hommat loppu kuin seinään. Ja nyt mä sitten mietin tässä kauan aikaa, muutaman viikon, että tekisi jonkinnäköisen tästä koronatilanteesta jonkinnäköisen mallin ihan niin kuin oman pelon ja tällaisen ahdistuksen poistamiseksi. Ja multa kysyi tässä yksi tuttava läheinen ihminen, että mitenkä täällä TV:ssä on näitä malleja, niin miten ne pystyy niitä tekemään. Ja mä rupesin tätä asiaa miettimään sitten, että löytyisikö jostain data, jolla voisi koittaa. Ja tein tämmöisen hyvin yksinkertaisen mallin ja ajattelin nyt sitten tehdä tästä tämän videon. Että selitän tässä, miten tämä toimii. Että jos siellä tämä kyseinen ihminen, joka multa sitä kysyy, niin terveisiä Lealle, niin pystyy nyt sitten katsoa, että mitenkä näitä nyt suurin piirtein tehdään. Tämä ei ole nyt ollenkaan sellainen THL:n tasoinen malli. Mulla ei ole niin paljon dataa käytössä, eikä niin tehokasta tietokonetta, ja enkä ole nyt niin kauhean kauan tähän asiaan käyttänyt kuitenkaan aikaa. Mutta katsotaan tällainen yksinkertainen. Tämä enimmäkseen piirtelee niitä kuvioita, mutta tässä on kaksi semmoista yksinkertaista mallia, mikä vähän yrittää niin kuin ennustaa sitä taudin etenemistä, mutta mulla ei niin kuin sitä datamäärää ei tietenkään ole sellaista määrää, mitä niin kuin näillä ihan virallisilla viranomaisilla on. Mutta mä voin siihenkin ottaa sitten kantaa, että mitä ne mahdollisesti tekee. En mä täysin tarkkaan pysty sanomaan, miten ne laskee niitä, mutta mitä mä tekisin, tai miten mä tekisin paremman mallin, jos mä jatkaisin tästä. Minkälaisia kikkoja voi käyttää. Elikkä mennään tää nyt läpi. Mä oon tehnyt tän tähän Jupyter Notebookiin, niin käydään tää läpi. Elikkä mä otin datan, tossa mä lataan sen datan, ja mä menen tää nyt kuitenkin aika nopeasti, että mä en niinku ohjelmointiin varsinaisesti käytä aikaa, että miten nää tehdään. Että nyt mun videoita sitten voi katsoa, jos haluaa näitä asioita tietää syvällisemmin. Elikkä on tällainen kuin Kaakle, niin täällä on esimerkiksi nyt tällä hetkellä niin tällaisia, tai tällainen, onko tämä nyt voi, nämä on enemmäksi opetus- ja tutkimuskäyttöön tarkoitettuja juttuja, eli nämä ei tavallaan saa tästä mitään rahaa, ja täällä niin kuin voi tehdä tavallaan tällaista niin kuin yleishyödyllistä hommaa, mä oon käsittänyt, niin täällä on useampiakin näitä datasettejä, mutta se datasetti, mitä mulla on, mikä mulla on käytössä, niin on tämä. Eli ne päivittääkö ne nyt tätä niin kuin joka päivä. Mulla se alkuperäinen datasetti oli viime torstain vai viime keskiviikon siihen asti datan, ja nyt mä hain itse asiassa ihan uuden, kun mä rupesin tätä videota kuvaamaan, niin mä hain ihan uuden, ja kun tää on sama datasetti kuin se viime viikkonen, niin mä vaan laitoin sen uuden datan tähän, ja se malli toimii samalla lailla. No niin, eli täältä löytyy sitten monenlaisia muunlaisia malleja, esimerkiksi joitain sellaisia datoja, mitkä etsii niin kuin uutisia, että minkälaisia uutisia on maailmalla ja pyrkii sen mukaan ennustamaan sitä tilanteen kehittymistä. Mutta tämä on nyt ihan normaali, tai siis tällainen
perusdataa, että tässä on hetkinen, ollaanko me nyt oikeassa? Onko se sittenkään tämä data? Joo, on tää se. On tää se. Mutta katsotaan tuosta mun notebookista nyt se. Elikkä mulla on täällä nyt viisi tällaista data frameä, siis Pandaxen data frameä. Elikkä täällä on niinku kaikki maailman varmistetut tapaukset. Sitten täällä on USA varmistetut tapaukset, jolla mä en tällä hetkellä tee yhtään mitään. Elikkä tässä koko maailman tilanteessa tai datassa näkyy myös USA:n tilanne, mutta tämä USA:n datafreimi on, tai tämä tiedosto, niin siinä on ainoastaan USA:n tapaukset ja ne on eritelty niin kuin osavaltioittain. Ja sitten on maailmanlaajuiset kuolemat, USA:n kuolentapaukset ja sitten maailmanlaajuisesti parantuneet ihmiset. Koska siis ihminenhän voi niin kuin poistua tästä tilastosta kahdella tavalla, eli siis joko se paranee siitä taudista, jolloin se ei enää voi tartuttaa sitä eteenpäin. Nykyisen tiedon mukaanhan, tai on tällaisia huhuja liikkuu ainakin netissä, että Kiinassa tällaisia jo parantuneiksi luultuja ihmisiä, niin ne levittäisi sitä edelleenkin. Elikkä en tiedä sitten, mikä on tilanne. Ja nyt mä lataan ne kaikki datasetit tähän ja tulostan niistä sen viisi ensimmäistä riviä. Elikkä se on tällainen, elikkä tossa on toi maa, tuolla on toi provinssi tai state, jos sellainen on, mutta kaikissa paikoissa sitä ei ole. Elikkä toi nanni on niin kuin tarkoittaa sitä, että sitä ei ole olemassa. Eli se ei ole numeerinen arvo. Sitähän nan on. Ja sitten täällä on latituuri ja longituuri. Eli siis sen paikan niin kuin maantieteellinen paikka. Eli miten se niin kuin kuvataan. Ja sitten täällä on niin kuin tapauksittain päivittäin. Ja se viimeinen päivä on 13.4. Eli tämä on usalainen tapa ilmoittaa nämä päiväykset. Eli tässä on ensiksi kuukausi ja sitten tässä on päivä ja sitten vuosi. Sen takia se on tuolla lailla. Ja sitten tuossa on tuo USA-tapaukset, jota mä en tee nyt tällä hetkellä mitään. Sitten tuossa on kuolintapaukset. Se on sama rakenne kuin täällä. Ja aurinko paistaa ikkunasta justiin silmiin, mutta toivotaan että ei tule ei haittaa kovasti. Sen takia, että tässä siristelen silmiäni. Ja sitten tuossa on niinku, noi parantuneet ihmiset, jotka on niinku käynyt sen taudin läpi. Sitten mä lähden katsoa, että lataan tällaisen maa. Eli mä otan kaikki niin kuin uniikit maat, eli siellä, jos siellä on kaksi kertaa esimerkiksi USA tai joku vastaava maa, niin mä en välitä siitä, vaan mä vaan listaan, että kuinka monta maata siellä on. Ja sitten mä otan nämä pois, nämä kolme ensimmäistä, eli tämän provinssin, statein ja sitten tämän maa ja sitten nämä. Eli kun mä pyrin niin kuin ottaan koko maailmanlaajuisen tilaston, niin mä en tee tavallaan tuolla maatiedolla mitään, vaan mä otan niin kuin eli tämä on niin kuin yhden päivän tilanne, tämä ensimmäinen tässä, niin mä lasken nämä summafunktiona yhteen ja katson, että kuinka monta maailmanlaajuisesti on niin kuin sinä päivänä ollut uusia tapauksia tai kuolemia tai parantumisia. Ja sitten lopussa niin mulla on kaikki yhteen. Ja täällä näkyy nyt sitten niin kuin, tässä on listassa kaikki maailmanlaajuiset
tartunnat. Ja niitä on vajaa 2 miljoonaa, kun niitä nyt siinä on. Joo. Mistähän toi nyt? Mistähän toi nyt? Toi nyt ton saa. Katsotaan, mä ajan tää uudestaan, koska tossa on varmaan tullut huonottanut uuden datan, niin siinä on tullut joku häikkä. Joo, nyt se meni oikein. Eli siellä mä olin jättänyt jonkun solun ajamatta, niin se sai sinne väärän tiedon. Joo, ei siinä muuta ollut. Nyt ne on niinku oikein. Toivottavasti noita yllätyksiä ei tule tuolla edempänä uudestaan. Ajetaan sitten uudestaan. Se vaan se matemaattisten mallien uudelleen ajaminen, niin se kestää sen verran kauan, että sitä ei vitti lähteä tässä videolla tekemään. Saattaa kestää 10 minuuttiakin, jos oikein niin kuin tällainen hankala laskentahomma tulee. Mennään siihen sitten eteenpäin. Tai tuolla edelläpäin. Ei osaa puhua enää. Niin tota... Elikkä tossa on niin kuin tästä sairaudesta parantuneet ihmiset, tuossa on tuo parantumisprosentti. Elikkä tämähän nyt ei tarkoita sitä, että 23% sairastuneista paranee ja loput kuolee, vaan tämä tarkoittaa sitä, että kaikki ihmiset ei ole vielä, sairastuneet ei ole vielä kerinyt paranemaan, parantua tästä. Elikkä tämä kestää, tämä tauti kestää noin vajaan kuukauden. Ja kun ihminen sairastuu, niin siellä noin 20 päivän kohdalla tulee se hyppäys kuolemissa ja parantumisissa. Elikkä se kestää suurin piirtein sen vajaan kuukauden se kun ihminen on sairas. Ja tosiaan 23% kaikista sairastuneista on tällä hetkellä tämän datan mukaan niin parantunut siitä. Ja tässä on nyt sitten niinku lista kaikista kuolleista niinku päivittäin. Et se on lähtenyt tosi hitaasti ja sit se on niinku ryöpsähtänyt täällä. Ja täällä on tää. Viimeinen arvo. Sitten mä lasken tässä, että mitä on tapahtunut viimeisen 10 päivän aikana. Onko, mulla taitaa olla täällä viimeisen 10 päivän aikana sairastuneittenkin. Joo. Elikkä kuinka monta ihmistä on sairastunut viimeisen 10 päivän aikana. Elikkä tuollainen lukema tulee sieltä. Ja tossa on sitten viimeisen 10 päivän aikana kuolleet. Ja tossa on niinku maailmanlaajuisesti kuolleet ihmiset. Ja tuossa on parantuneet. Ja täällä tossa on prosentti, kuinka paljon ihmisiä tai mikä on niinku kuolin prosentti ihmisistä, jotka sairastuu. 6,2%. Tästä täytyy nyt tosiaan muistaa, että nämä on varmistettuja tapauksia. Eli siis jos kaikki miedot tai tällaiset ihmiset, jotka epäilee, että niillä on ja on mahdollisesti kotikaranteenissa, mutta niitä ei ole testattu tai sen testi näyttää negatiivista, vaikka se on ihan selvä tapaus, niin ne ei näy tässä. Eli mä oon sitä mieltä, että noin 10 kertaa enemmän on oikeita tartuntoja, mitä näkyy tässä. Mutta siis nämä on niinku tosta ihan niinku
varmistetuista tapauksista niin 6,2% on niin kuin kuolin prosentti. Eli se on huomattavasti suurempi kuin, kuin kausi-influenssassa esimerkiksi, mutta kuitenkin niin onneksi kohtuullisen pieni. Tämän sairauden ongelma on, suurin ongelma on se, että se tarttuu todella helposti. Ja tässä näkyy nyt sitten kuva siitä näistä tartunnoista. Että se on lähtenyt tosi rauhallisesti tämmöiseen lineaariseen nousuun ja sitten se on hypännyt tällainen ihan logaritmifunktion tyyliin. Ja eksponentiaalisesti tällä lailla ihan niin kuin nopea nousu. Ja mutta sama homma on käynyt näiden parantuneiden ihmisten osalta. Elikkä sekin on niin kuin nousussa ja se on suurin piirtein samanlainen, mutta niin kuin, siinähän on se häntä tulee, että tulee vasta myöhemmin se parantuminen, eli tässä on se viive. Ihminen ensiksi sairastuu, sitten 20 päivän päästä se paranee siitä. Ja kuolinhommissa sama homma. Ja sitten mä laitan nämä kaikki yhteen, eli tossa on ne sairastuneet, tossa parantuneet, ja täällä onneksi tämä kuolin lukema on viiva on huomattavasti alempana kuin nämä muut, kun ne laittaa samaan taulukkoon. Eli siis, jos katsoo tätä, että kuinka paljon on tosiaan sairastuneita ihmisiä maailmanlaajuisesti, niin onneksi tämä on kuitenkin näin alhainen tämä kuolinlukema. Mutta tosiaan tämä, siis tämähän on justiin näin, että kuolemahan vaikuttaa tämmöisissä asioissa, niin se vaikuttaa vaan tilastolliselta numerolta niin kauan, kun se ei kosketa omaa itteensä ja lähipiiriä. Eli siis kuitenkin vaikka tämä määrä on niinku prosentuaalisesti pieni, mutta tämä on kuitenkin suuri lukema. Sen takia juuri, että tämä tarttuu todella ärhäkkäästi. Ja sitten se, että se itämisaika on pitkä, eli ihminen voi liikkua tartunnan saaneena todella kauan ennen kuin se huomaa, että sillä on tartunta, ja se on levittänyt sitä jo aika pitkälle. Se on tämän ongelma. Influenssassa on esimerkiksi se, että se ryhähtää ihmisen äkkiä, ja ihminen on yleensä silloin niin kuin pois muiden ihmisten parista, kun se sairastuu, että se on kotona sairastaa, ja se yleensä ei tartuta sitä kovin moneen, ja se ei tartu niin helposti. Mutta tässä on se ongelma, että kun ihminen voi olla oireeton pitkän aikaa ja se pystyy tartuttamaan sitä. Ja kaikille ihmisille ei tule edes, mitä mä tein. Joo, mä painoin vaan tosta, että se hyppäsi tonne ylöspäin. Enkä mä nyt laittanut mitään mihinkään. Ei varmaankaan. Toivotaan, että ei tullut mitään vikaa. Eli se on tämän homman suurin ongelma, että toi kuolin lukema ei varsinaisesti tässä niin kuin näiden kanssa, niin se ei näytä kauhean suurelta, mutta kun tämä tartunnan saaneiden määrä on niin suuri, niin se on ihan huomattava tämä kuolonuhrien määrä kuitenkin. Ja nyt mennään sitten näihin matemaattisiin malleihin, jota mä tein tässä yksinkertaisena 2. Ja mä yritin tehdä vielä sellaisenkin, että mä olisin tehnyt yksittäisen maan tilanteen, mutta kun siinä on vähän liian vähän dataa, siinä on noin 80 päivää, kun meillä on tässä, mulla on tässä dataa, niin sen saaminen niin kuin sellaiseksi hyväksi malliksi on todella haasteellinen, koska sillä on vaan se 80 päivää siellä, ja sen pitäisi sen avulla niin kuin, keksiä, että mitenkä se menee. Ja kun siellä on niin kuin Suomenkin tilastossa, niin ensiksi on muutama päivä, vajaa 10 päivää on niin kuin nollaa, että ei ole vielä yhtään rekisteröityä tapausta, vaikka Kiinassa on jo niin kuin tämä homma ryöhähtänyt jo pitkä aikaa sitten.
niin tota niin niin se niinku vääristää sitä mallia, että sitä ei kannata tehdä. Eli jos mä niinku ihan oikeasti tekisin tällaisen mallin, niin tota mä voisin kuvitella, että tota THL:llä on esimerkiksi niin jotain historiallista dataa näistä vastaavista taudeista. Ja ne pystyy sillä kattoon, että mitenkä suurin piirtein nämä on käyttäytynyt. Ne lyö sen datan sinne ensiksi ja sitten lyö ihan tämän taudin datan ja vertaa sitä. Ja sitten voitaisiin verrata esimerkiksi jonkun samantyyppisen maan kuin Suomi, niiden tilastoja, jotka on niin kuin muutaman päivän tai ehkä 10 päivää niin kuin edellä, ja katsoa, miten siellä on niin kuin se homma kehittynyt, ja sitten verrataan sitä Suomen tilannetta siihen ja katsotaan, että miten se nousee. Tämä on niitä kikkoja, mutta mä en nyt lähtenyt niin kuin yhdistelemään tätä datoja enempää. Tämä maailmanlaajuinen data, niin tämä toimii kohtuullisen hyvin tuo malli siinä. Et nähdään, että miten se toimii tämä. Mä en niin siihen matematiikkaan kuitenkaan lähde, että mitä tämä tekee tuolla pellin alla, mutta mä näytän sen, että miten. Ja mulla on video tosta, tai videoita tuosta SPM:stä, niin sieltä voi sitten katsoa, miten se toimii. Mutta mä vaan nyt näytän tässä tämän mallin. Eli mulla on tässä tosiaan kaksi matemaattista mallia. Ensimmäinen on tällainen lineaariregressio. Ja lineaariregressiosta mulla oli kanssa videoita tuolla noissa tutoriaaleissa. Ja tämä on se ehkä yksinkertaisin koneoppimismalli, eli se pyrkii piirtämään suoran viivan. Et meillä on pisteitä siinä esimerkiksi tässä nyt on niin, nää tota, täällä on pisteitä, joka päivälle on yksi piste, ja se piirtää sen mukaan sen viivan. Ja lineaariregressiomalli pyrkii piirtämään sellaisen viivan, joka on mahdollisimman paljon niiden pisteiden keskellä. Eli se niin kuin kuvaisi sen koko datan mahdollisimman hyvin. Mutta lineaariregressiohan se malli voi olla ainoastaan suora viiva. Eli se menee suoraan ylöspäin tai alaspäin. Niin tästähän näkee tästä kuvaajasta heti, että tämä ei ole lineaarinen tämä kuvaaja. Eli se lähtee tällä hyvin niin kuin rauhallisesti ylöspäin ja sitten se niin kuin pomppaa täällä. Eli tämä ei ole lineaarinen. Lineaarinen regressio toimii erittäin huonosti tämmöisessä tapauksessa. Mutta siitä huolimatta mä tein sen, ja se saa sen 65-prosenttisesti oikein. Eli todella huonosti. Eli tämä kertoo vaan siitä, kuinka epälineaarinen tämä data on. Eli tässä on se tämä niinku ihan se faktaviiva, eli miten se menee, ja tämä on se ennustus. Ja jos nyt katsotaan, niin kyllä jotain ennustusta pystyy tekemään, mutta kun tämä ei kohtaa kuin kahdessa paikassa tätä dataa. Eli kun tämä on niin kuin tällainen, niin tätä ei pysty mitenkään tällaisella suoralla mallentamaan hyvin. Eli lineaariregressiossa oli justiin se, että et ainoa asia, mikä se voi vaikuttaa, on se, että miten korkealla tämä viiva on. Eli sitä voisi liikuttaa tätä viivaa niin kuin korkeammalle tätä y-akselia. Eli se lähtisi vaikka tosta. Se menisi tosta noin. Toinen mahdollinen, mitä me voidaan tehdä, on se, että me voitaisiin kääntää tai niin kuin tuota kulmakerrointa. Kulmakerrointa. Et se on ainoa asia, mitä me voidaan lineaariregressiossa tehdä. Ja se toimii todella huonosti tämmöisessä datassa, mikä ei ole lineaarista. Mutta toi on se yksinkertaisin malli, millä me voidaan tätä hommaa kuvata. Ja sitten me päästään tähän niin sanotusti parempaan, eli SVM:ään, eli Support Vector Machineen, josta mulla on niitä videoita. Mä lähden sitä varsinaisesti tässä nyt tarkemmin selittämään, miten se toimii. Mulla niistä videoista voi katsoa, ja mulla oli
Mähän lupailu, että mä teen tuosta SVM:stä sitten ihan tällaisen videohomman, missä on useampi video, missä mä keskityn ainoastaan SVM:ään. Koska siinä niissäkin videoissa, mulla on 203, mulla on sitä SVM:stä, niin mä en mennyt esimerkiksi tällaiseen, kun näin kerneleihin, mä en mennyt ollenkaan. Ja aika sillä lailla pintapuolisesti, mutta kuitenkin selitin sen mielestäni aika se perusasian selitin aika tarkastikin. Alkaa suuta kuivaan, kun juon kahvia. Ei ole juomaa tässä lähellä, mutta eiköhän tästä nyt selvitä ilman vesilasia. Elikkä tossa meillä on tää SVM nyt sitten. Ja mä teen tässä sellaisen kikan, joka liittyy näihin justiin näihin metalöörningiin, josta mun pitäisi sitä videoita tehdä. Mä lupaan, että mä tällä viikolla laitan jossain vaiheessa ne videot sinne tuonne tupeen tästä metalöörningistä ja sitten mulla on vansotti vielä käsittelemättä. Ja mä oon lukenut tästä materiaalia paljon ja tässä mä käytän näitä kikkoja nyt metalöörningiin. Elikkä mä määrittelen tänne ne kaikki mahdolliset kernelit, mitä se voi olla. Elikkä poly, elikkä tällainen polynominen funktio, sitten sigmoid-funktio tai sitten tää ihan tää perinteinen RPF. Elikkä jos mä en valitte mitään, niin se käsittääkseni valittee tuon. Sitten tää C-arvo, niin mä annan sinnekin ne mahdolliset arvot, mitä se voi olla. 0.01, sitten 0.11 ja 10. Nämä on nyt yleensä nämä perinteiset, mitä tässä käytetään. Ja sitten gamma, eli siis periaatteessa learning rate, niin se on 0.01, 0.1 ja 1. Ja sitten epsilonin arvot, sama homma. Ja sitten toi stringingin arvo, että onko se, käytetäänkö tätä stringingiä, niin se on true tai false. Ja sitten mä niin kuin määrittelen nämä kaikki tuollaiseen SVM-gridiin tällä dictionaryllä ja luon sen mallin ja sitten mä käytän täällä scikit-learnissa olevaa tällaista randomized searchia, jolle mä annan nämä kaikki arvot, niin se etsii mulle sen parhaimman, nämä parhaimmat mahdolliset arvot siihen, että se kuvaisi sen, että se malli olisi mahdollisimman hyvä tälle datalle. Ja sitten sen jälkeen mä fittaan sen tuolla training datalla. Elikkä siis koulutan sen. Yritän saada sen mahdollisimman hyväksi, että se mahdollisimman hyvin kuvaisi sen datan. Ja sen jälkeen niin mä kutsun tällaista kuin SVM Search Best Parameters -funktiota, joka etsii mulle niinku ne parhaimmat arvot. Elikkä se käy stringingia true, kerneliksi valittee polynomisen, gammaksi valittee ykkösen ja epsiloniksi ykkösen ja c:ksi kympin. Ja sitten kun tuossa se SVM confin, elikkä siis se pyrkii löytämään semmoisen arvon, elikkä nämä on nyt periaatteessa samat arvot. Elikkä sellaisen, se pyrkii löytämään sellaiset arvot, mitkä antaa mahdollisimman hyvän konfidenssin, elikkä siis luotettavuuden, millä se saa kaikkein parhaimpia tuloksia. Elikkä siis tämä on metalöörningiä, elikkä sille annetaan nuo kaikki arvot ja se kokeilee, millä arvoilla se saa sen parhaimman. Ja nyt kun mä laitan nämä arvot, niin tämä vihreä viiva on se niin kun ihan faktinen viiva, mikä on maailmantilanne, ja tämä sininen viiva on tämä, mitä se malli ennusti. Eli tämähän niin kun mallentaa tuon kuvaajan huomattavasti paremmin. Eli näitä lukemia se ei saa mistään. Et se saa sieltä jonkin verran dataa, sen training-datan, koska mä tein sen training-datan, jaoin sen datan niin kun trainingiin ja testingiin. Eli tämä training ei ole sama data kuin tämä koko data. Ja tämän datan perusteella
se saa tällaisen viivan piirrettyä. Ja totta kai siinä jonkin verran heittoa on, ei se niin kuin yksi yhteen mene, mutta tällä saa huomattavasti paremman kuvan siitä, että miten se käyttäytyy. Ja tämä niin kuin piirtää sen mä piirrän sen niin kuin 10 päivää eteenpäin vielä, niin tämä niin kuin näyttää, että se lähtee jatkaa nousua niin kuin vielä ainakin nyt tässä. Ja jos mietitään ihan oikeasti, että sitten lähdettäisiin tekemään noita malleja, niin siihen tietysti vaikuttaa jotkut niin kuin joidenkin maitten, niin esimerkiksi asukastiheys vaikuttaa aika paljon. Sitten tosiaan se historiallinen data, otetaan vaikka niin kuin, espanjalaistaudin tilastot, katsotaan miten se on käyttäytynyt aikoinaan sitten näitä koronaviruksia, eli muita näitä sarsseja ja merssejä, niin sitä dataa voidaan laittaa. Ja sitten tosiaan yhdistellään samantyyppisiä maita keskenään, mutta niitä mä nyt en vihtinyt lähteä tässä enää laittaa tähän yksinkertaiseen esimerkkiin. Ja nyt kun mä oon saanut tämän tehtyä, tämän maailmanlaajuisen homman, niin mä katon noita maita. Eli tässä on kaikki maat niin kuin listattu nyt sen mukaan, että paljonko siellä on tapauksia. Pitäisiköhän tämä muuta ajaa uudestaan, että varmistetaan, että siellä on nyt niin kuin kaikki käytössä. Elikkä ajetaan ne kaikki viimeiset. Joo, ainakaan mistään ei tullut mitään erroreita. No punaiset on warningeja, niistä nyt ei. Niihinkin voisi tietysti käyttää aikaa, että katsoa, että mitä siellä on. Jotainhan pientä siellä on vialla, jos se näyttää tuommoista. Mutta se voi olla joku vanhempi versio tai jotain muuta vastaamaan. Sekin voi olla ongelma. Mutta kuitenkin näyttää toimiva. Eli tuossa on lista kaikista. Eli USA on niinku kärjessä. Espanja, Italia, Ranska, Saksa, Englanti, Iso-Britannia, niin nousee kovaa vauhtia. Kiina, jossa on niin kuin homma jo huomattavasti niin kuin lainausmerkeissä voiton puolella, siellä on huomattavasti vähemmän tapauksia, niin se on kuitenkin selvinnyt mun oman mielipiteen mukaan niin todella hyvin tästä hommasta, vaikka siellä on paljon ihmisiä, niin ne on kuitenkin saanut sen aika hyvin piettyä aisoissa. Että toi USA:n tilanne on todella huolestuttava. Vaikka se näyttää vähän paremmalta nyt, mitä se näytti 1,5 viikkoa sitten, kun silloin Trumpin omat asiantuntijatkin sanoivat, että jos ei mitään tehdä, niin 2,5 miljoonaa ihmistä kuolee. Ja nykyinen arvio on vajaa 100 000. Mutta on se aika paljon ihmisiä silti. Ja katsotaan nyt, mitä tämä pääsiäinen, jos siellä täällä näissä tämmöisissä missä on paljon tämmöisiä uskonnollisia ihmisiä, niin jos ne lähti pääsiäiskirkkoihin, niin katsotaan, mitä tapahtuu. Pääsiäisen jälkeen 20 päivän päästähän se nähdään, mutta vajaan kuukauden päästä. Eli tässä on nyt niinku tästä tämmönen kaavio, ja tää on tää USA:n niin tää USA:n tolppa on aika, siis tää on niinku tartunnan saaneet, tää ei ole onneksi kuolleet, mutta tartunnan saaneita, ja sitten mä pystyn tolla niin kuin hakemaan sieltä aina yhden maan. Mulla on nyt Suomi tossa. Niin tässä on Suomen tilanne. Ehkä tossa on tartunnan saaneet. Elikkä yli 3000
tartunnan saanutta Suomessa tämän tilaston mukaan viimeisen 10 päivän aikana on tullut reilu 1 000 uutta tartuntaa ja viimeisen 10 päivän aikana on niin kuin tullut 37% uusia tapauksia. Elikkä onko se... Mä muistelisin viime viikon siitä datasta, että se oli yli 40, eli onko tämä nyt onneksi vähän laantumaan päin, voisi vetää tällaisia johtopäätöksiä. Ja sitten tuossa on kuolinmäärä. Ja sama homma, eli kuolin prosentti Suomessa on tällä hetkellä vajaa 2%. No 0,019, eli 1,9%, koska mä en kerro tuota satasella. Silloin, jos mä kertoisin tuon satasella vielä, niin sit mä saan siis prosenttimäärän. No tehdään se nyt tässä samalla, kertaa 100. Paitsi, että ei tuohon vaan tuohon. Joo. Ja nyt se on nyt prosentteen. Prosenttia. Ja viimeisen 10 päivän aikana on kuollut 31 ihmistä. Elikkä se prosentti siihen, paljonko on kuollut koko määrästä tuosta 59 ihmisestä, niin on kuollut, reilu puolet on kuollut viimeisen 10 päivän aikana, 52%. Ja tässä on sitten kaikki samaan kuvaajaan laitettuna. Eli tuossa on tartunnat, tuolla on niinku parantuneet, tuossa on parantuneista tapahtunut hyppäys tuossa noin 70 päivän kohdalla, ja nyt se on sitten tasainen. Ja tämä kuolin kuvaaja on niinku pikkusen nousussa, mutta se on kuitenkin kohtuullisen maltillinen, onneksi vielä, tai toivottavasti tulee olemaankin. Mutta katsotaan muiden maiden samoja kuvaajia nyt, kun on niinku... Katsotaan meidän naapurimaamme Ruotsin tapauksia. Ja se on aika mielenkiintoinen, mitä on niin kuin viime viikon dataan ainakin katsonut. Se oli erittäin niin kuin lainausmerkissä huolestuttava tästä. Se oli ihmeellinen. En tiedä, onko tapahtunut jotain muutosta nyt tässä muutaman päivän aikana. En ole tämän päivän datalla vielä koittanut. Eli täällä on nyt niin kuin, tartunnan saaneet. Ja alkaako se vähän niin kuin loiveneen tuo viiva, jos näin mietitään. Ja eli siellä viimeisen 10 päivän aikana on 37% niin kuin tullut uusia tartuntoja. Viimeisen 10 päivän aikana on 4000 uutta tartuntaa. Yhteensä on reilu 10 000 tartuntaa, 11 000 noin. Ja sitten kuolin lukemaan tossa. Ja täällä on ne samat hommat tilastona, eli siellä on reilu 900 kuollutta. Niin tämä on tämä ihmeellinen juttu. Yli 8% on kuolin prosentti. Siis se on aivan uskomattoman suuri niin kuin kuolin prosentti Ruotsissa. Missään, mitä mä oon katsonut tätä tilastoa niin kuin Italiaa, Espanjaa, Suomea,
USAta, niin yhdessäkään muussa maassa ei ole noin lähellä 10%. Eli että muistaakseni USAssa, mä heitän tästä nyt ihan hatusta, muistaakseni USAssa on 4%, 4-5% paikkeilla tuo kuolinprosentti. Niin täällä on yli 8% on naapurimaassa Ruotsissa tuo kuolinprosentti. Viimeisen 10 päivän aikana on kuollut 518 ihmistä. Ja niistä, ja se prosentti on 56%. Eli siis tuosta kokonaiskuolleista niin on reilu puolet tullut nyt viimeisen 10 päivän aikana. Ja sitten tämä toinen asia. Joo, tämä on edelleen samanlainen kuin viime kerralla. Kaikkien muiden maiden tapaukset, mä katsoin Iranin, niin sielläkin oli. Vaikka ajatellaan, että Iranissa kuoli paljon ihmisiä niistä, jotka sairastu, koska siellä on huonompi terveydenhuoltojärjestelmä kuin esimerkiksi Ruotsissa. Niin Ruotsi on ainoa maa, joka mulla on tullut vastaan näitä tilastoja kattoissa. Voi olla muitakin maita, mutta näitä, mitä mä oon kattonut, niin Ruotsi on ainoa maa, millä tämä kuolin viiva on korkeammalla kuin tämä parantuneiden viiva. Eli kun tämä on se sama malli jokaiselle datalle, että mä vaihdan vaan sen maan tossa, niin ei tässä pitäisi olla mitään skoodissakaan mitään kummallista. Ja se on kohtuullisen suuri jopa tämä käppi tässä välissä. Siis tämä on aivan ihmeellinen juttu. Mulla suu aukesi, kun mä katoin tätä, että täällä on huomattavasti enemmän kuolleita suhteessa parantuneisiin kuin missään muussa maassa. Ihan uskomaton juttu. Että onko se sitten se, että se on ryöpsähtänyt niin todella äkkiä toi, että terveydenhuolto ei ole vaan yksinkertaisesti päässyt mukaan. Vai onko se sitten, että se on levinnyt jonnekin niin kuin vanhojen ihmisten tai niin vanhusten hoitoyksiköihin ja johonkin tällaisiin. Johtuuko se siitä? En tiedä. Tämä on mielenkiintoista. Katsotaan vielä joitain muita maita tässä. Samoja kuvioita. Elikkä nythän se kuolin homma on niin kuin vähän tasottumassa. Et se ei enää nouse. Et se on niin kuin ja katsotaan vaikka ensiksi USA. Katsotaan tässä muutama maa, vaikka USA, Espanja ja Italia. Mä en ole niittenkään niitä uusia tilastoja kattonut. USA mä vilasin tuossa jo ennen kuin mä rupesin tekemään tätä videota. Mutta Italia ja Espanja, niin mä katsoin kyllä ne viime keskiviikon datan perusteella. Mutta en oo tämän uuden datan perusteella, en oo kattonut. USAssa, paitsi että nyt se piirtää edelleen Ruotsin. No niin, nyt se piirtää USA. Eli se kyllä menee kuin tikku ylöspäin toi tartunnan saaneiden määrä. Et siinä ei vielä minkäännäköistä loivenemista, ainakaan tämän mun homman mukaan. Ja 10 päivän aikana 41%. Eli huomattavasti enemmän esimerkiksi kuin Ruotsissa. Tullut uusia tartuntoja. Siitä kokonaistartuntamäärästä. Eli siellä on noin 500 000 tartunnan saanutta, josta on viimeisen 10 päivän aikana tullut yli 200 000 uutta tartuntaa saanutta. Ja tässä on niin kuin USA:n kuolihomma. Ja eikä sekään kauheasti näytä vielä niin kuin tasottumisen merkkejä. 58% viimeisen 10 päivän aikana on tullut kuolleita. Mutta kuolinprosentti on 4%.
kun Ruotsissa, siis kaikista tartunnan saaneista, 4% kuolee, ja Ruotsissa se oli yli 8% tämän datan perusteella. En tiedä, onko tässä joku vika, vai tekeekö Ruotsi jotain ihan uskomatonta juttua, koska se kuulostaa niin mielettömän suurelta erolta. Ja piirretään kaikki samaan kuvaajaan. Niin tosiaan tässä Ruotsilla nämä oli nämä viivat toistepäin. Se käppi oli suurempi. Eli tämä näyttää niin kuin, tämä USA-tilanne näyttää suurin piirtein samanlaiselta kuin Suomen tilanne sillä erotuksella, että siellä on vaan huomattavasti enemmän noita kaseja. Mutta totta kai siellä on huomattavasti enemmän ihmisiäkin. Senhän voisi niin kuin vielä jakaa per miljoona, mutta mä en ole sitä vielä tehnyt. Katsotaan, jos vaikka innostus vielä tekemään sen. Sais niin kuin vertailukelpoisia, että skaalaisi sen vaikka niin kuin miljoonaan, niin sittenhän sen saisi. Joo, tuossa on USA-tilanne. Katsotaan sitten vielä Italia ja Espanja. Eli Italia alkaa pikkusen niin kuin loiveneen tää tartunnat. Ja että se näkee täällä. Viimeisen 10 päivän aikana on tullut 19% kasvua. Eli kun se USA:ssa oli 40% paikkeilla. Ja Ruotsissa muistaakseni 37, mitä se oli. Kattokaa tuolta videosta. Mä näytin ne kyllä. Eli täällä se on niin kuin taantumaan päin. Enää ei tule niin paljon uusia tapauksia. Sitten tuossa on kuolin. Sekin alkaa vähän jo näyttää siltä, että se tasaantuu. Se 22% 10 päivän aikana kuolleita kokonaismäärästä. Kun se oli Ruotsilla yli 50%. Vajaa 60%. Ja sitten piirretään kaikki samaan kuvaajaan. Ja samanlainen kuvaaja sillä lailla kuin tuolla USA:lla, eli parantuneita huomattavasti enemmän kuin kuolleita. Ja katsotaan Espanja vielä. No, voisin tietysti kerralla ajaa nuo kaikki solut. Niin elikkä se on tuo. Elikkä tässä on Espanjan tilanne. Espanjakin alkaa vähän niin loivenee tartunnan saaneet. Viimeisen 10 päivän aikana on 22% tartunnan saaneita. Joo, 38,000 viimeisen 10 päivän aikana. Sitten tuossa on kuolin lukema. Se on suurin piirtein samanlainen kuin Italialla. Ei kun siis mä olin ajanut jo näin. Joo, niin ei tuossa lukenutkaan enää Italian tapausta vaan Espanja. Joo. Ja täällä on sitten. Eli täällä Espanjassa on itse asiassa parantunut huomattavasti enemmän kuin siis kuolin. Siis määrällisesti kuolleita on paljon Espanjassa. Mutta parantuneita on huomattavasti niinku, suhteessa enemmän kuin tosiaan se Ruotsi, jonka nyt on monta kertaa tässä mainittu. Joo, eli tässä tällainen oman mielenterveyden kannalta, niin oli pakko pistää nämä hommat paperille ja
Ja mä laitan tän nettiin tän notebookin. Tai ainakin GitHubiin ja tätä saa mun puolesta muokata kuinka paljon haluaa. Voi esittää kysymyksiä, mahdollisia ideoita, miten tätä voisi niinku parantaa. Se on toinen juttu sitten, että jaksanko mä lähteä tätä enää tämän niinku monimutkaisemmaksi tekemään. Että tällaista rakentavaa palautetta voi lähettää, mutta sitten jos tulee tällaista roskaa, niin niihin en kyllä sitten kommentoi mitään. Ja jos on jotain, niin kun, jos joku huomaa, että täällä on joku virhe, että mä lasken esimerkiksi jonkun niin kun väärin, tai menee joku homma väärin, niin siitä saa ilman muuta huomauttaa. Mutta jatketaan, ja mä yritän nyt saada nämä koneoppimistutoriaalit. Mulla on 3 videota, mä oon suunnitellut, että mä teen vielä. Niin olisi tarkoitus saada nyt tällä viikolla valmiiksi. Katsotaan. Ja koittakaa kaikki pysyä terveenä siellä. Eiköhän tästäkin selvitä. Että kesä tulee ja kyllä tää tästä vielä en tiedä, iloksi muuttuu, mutta samanlaiseksi mitä tää oli aikaisemmin. Joo, mutta jatketaan seuraavalla kerralla. Joo, se on moi.